Naisethan on siis ehdottomasti elämän suola. Vanhemmat naiset nimittäin. Nuoret naiset onkin sitten sokeri. Eikö sun sydäntäs ole koskaan kourassut tieto, että huonosti hankkiva vaimo on avioliiton tuho? Olen puhunut, Jaak Hartalat! Jollei mies olisi kekseliämpi kuin nainen, niin kyllä maailmassa juotaisi sitten vähän kaljaa. Ei se pärstä ole pääasia, että pääasia on se, että hengityspuoli edes jotenkin pelaa. Ja jaloista viisi sivuhan ne heitetään. Ai oi, että osaa naiset olla yksinkertaisia. No sen takiahan niiden kanssa mennäänkin naimisiin. Sitä paitsi minä hylkään aina etellisen, koska en halua joutua kaksinaamisesta linnaan. Sitä paitsi yhtenkin kanssa tulee jo hiki. Teitä tämmönen iätön kauneutenne, kultivoitu käytöksenne, älykkyytenne ja tissit tietysti, ne on aina vetänyt minua valtavasti puoleen. Katsos, nainen nukkuu silloin kun se voi ja mies nukkuu silloin kun sitä nukuttaa. Se on jämtti näin. Katsopas, Sörsel, se ihanteensa näkeminen on aikaisemminkin innoittanut miehiä sankaritekoihin. Siis naiset kyllä saa tasa-arvon tässä yhteiskunnassa, mutta rikokset ei yhä luokitellaan eriarvoisiksi. Niinkö? Naiset on katsoin joskus sillain vähän niin herkkiä. Liekkö vaihteen vuote tai jotain. Se on hyvä vaan. Ja ihan tavallistakin näissä jetset-piireissä, että pari on aina sivulla jäähtyttelemässä. Sais tuo Peppo vähän enempi pyörähdellä tuolla kävellessä. Jäisi niinku parempi muisto, eiks niin? Kuuma rakkaus ei tule kielirajoja. Vaikka nainen kieltämäti rupsaatteleekin harmillisesti tuossa kolmikymppisenä justiin, niin nykytekniikan aikakaudella ei ole temppu eikä mikään vähän korjailla tuolla keinotekoisesti ulkomuotoja ja retusoida niin kuin. Kun on meillä olemassa nämä hydrauliikat ja on kaiken maailman liisterit ynnä muut teipit ja laastarit. Oliko johtajalla jotain asiaakin? Semmosta se on se elämä. Toisin aamulla on pitkä tumma nainen ja toisin taas ei ole. Ja nyt ei ole näemme. Ne hurrien rinsasat on taas toisaalta himppun verran niin kuin liian nuoria, että pakko kai vaan tyytyä äitiin. Katsopas, intohimojen esteellä eivät ole sanat, vaan kaikkein tärkeintä Sörsel sanon, sielujen sanaton sympatia. Eihän naisessa toi ulkonäkö ole pääasia, vaan semmonen taipusa luonne. Ja kato, nehän rupsahtaa joka tapauksessa ennen pitkään. No, kyllä se ikä lyö melko ikävät arvet naisen naamaa. Ei tässä tulkkia tarvita, kun kaksi ihmistä, joiden sielut ja sisimmät ja osin ulkokuorikin on vestitty kuin samasta muusta, niin ei siinä tulkkia tarvita. Eikä sitä paitsi öisin jaksakaan ja päivisin hän ne läpsii vaan korville. Jos sohan se eka kertalla ihan väärää paikkaa, niin onks yksi ilmanen uusinta? Isukki sanoi, että naisissa pyöriminen on enempi just niinku tekniikkalaji eikä olekaan tämmönen niinku taitolaji. Taitoa kyllä olisi, mutta tekniikassa nyt ehkä on vielä himpun verran. Niin hiomista. Täytyy leikkiä ystävällistä, hän on vielä sentään vaimoni. Mun täytyy vaan täällä vähän jäädytellä viilemän naisen kanssa. Minä olen nimittäin sen verran intohimoinen tyyppi, että seurustelun lisäksi ei nainen enää muuta yksinkertaisesti jaksakaan. Loppuaika hänen täytyy käyttää siis tämmöiseen niin lepäämiseen ja jälleen kuntoutumiseen. Ja no pieni kukkapuska, silloin tällä pitää ihmeesti tämän työkoneen liikkeessä. Ihmisen elon pituushan on rajallinen, ei siitä repitä tunteja. Enempää kuin alun perin säätetty. Ja tyttelitkin varmasti hyvin ymmärtää, että minä joutun seurustelemaan heidän kanssa vähintään tämmöisissä neljän henken ryhmissä, kun yksityistapauksia yksinkertaisesti ei riitä aika. Katsos, juttu on sillä lailla, että minä haluan nähdä kännissä ollenkaan tuttuja naisia, kun vierastakin olisi saatavissa vaikka millä vitalla. Apua? Aivan. Sitä neitokainen totella tarvitsee, mikäli aikoo selvitä rakkauteni hyökoalusta. Samoin se on sinunkin kanssa rakkaimpani. Sinunkin elämällä se on tarkoitus. Sinusta on luotu Uunolle tommonen seksiobjekti. Kun kerran helpolla saatavissa semmoista ihmislaatua, joka häärää, niin mies rationalisoi yhdellä ainoalla liikkeellä koko hommat. Sepä selviää näistä kotoaskareista. Se menee naimisiin. Katsopas, pelkän intohimon varaan ei mitään voi rakentaa. Muista minun se sanoneen. Nimittäin kuten ymmärrät, niin tämmöiseen pysyvään avioliittoon, siihen ei pelkästään riitä tämmöinen ikuinen rakkausteema, vaan täytyy niin kuin ottaa huomioon tämä taloudellinen turvallisuuskin. Ai niin. Luuletko sinä, että minä näin rikkaasta, että korjaan ihanasta vaimosta niin vaan luovu? Eskä vaan sittenkin siirtyä seurustelemaan. Köyhemmän kanssa, ettei tarvitsisi tappaa nää näytöllä itteensä. Ja sitä tulee siinä kosintavaiheessa lörpöteltyä ummet ja lämpet, ja sitä mielellään lepäilee niin kuin pari vuotta sitten sen jälkeen.